Tervetuloa minunkin puolestani. Mä oon Saila Nummikoski ja Helsingin lastensuojelujohtaja. Ja nyt täällä tänään puhumassa ja keskustelemassa teidän kanssa erityispalveluiden kehittämisestä osana LAPEa. Nyt erityisesti tästä lastensuojelun sijaishuollon osiosta. Eli me ollaan mukana isossa kansallisessa kehittämistyössä. Niin kuin te kaikki tiedätte, niin meidän tämä sote-maailma tulee muuttumaan tässä muutaman lähivuoden aikana. Ja tämä LAPE-hanke on meidän väline ja työväline, jolla me viedään tätä muutosta eteenpäin yhdessä. Ja se on oikeastaan hirveän iso etu meille tänne lasten ja perheiden palveluihin, että meillä on tämmöinen hanke, jos meillä on kehittämistyöntekijöitä ja tekijöitä ja jatkossa myös näitä kehittämisrakenteita. Tämmöiset esimerkiksi puuttuu kokonaan työikäisten palveluista. Tämä on meille etu. Mutta tämä LAPEn rakennehan on se ja ajatus, että matalan kynnyksen palveluita vahvistetaan jatkossa. Eli nämä perhekeskuspalvelut tulee olemaan siellä ytimenä saatavilla. Siellä on universaalit ja tämmöiset perustason palvelut lapsiperheille. Ja toinen tärkeä kehittämiskokonaisuus LAPEssa on nämä koulu- ja varhaiskasvatus siellä lapsen tukena. Mutta sitten tällä seuraavalla kehällä on erityistason palvelut, eli se asia, jossa me nyt tänään ollaan täällä. Eli jatkossa lastensuojelu on siis osa erityispalveluita. Tämmöistä rakennettahan ei sosiaalihuollossa aiemmin ole ollut, ja meillä on oikeastaan aika paljon työstämistä siinä. Ja erityisesti meillä on paljon työstämistä tuolla vaativissa palveluissa, eli osa lastensuojelunkin sijaishuollon palveluista tulee jatkossa olemaan tämmöisiä OT-keskuksiin keskitettäviä tukipalveluita, jotka sieltä tulee sitten asiakkaiden tueksi. Mutta jatketaan vähän siitä, että mitä tämä erityistason palveluiden kehittäminen sitten täällä PKS-seudulla tarkoittaa. Meillä on tässä PKS-seudun kunnat, HUS, järjestöt mukana tämmöisessä isossa yhteishankkeessa, joka on nyt käynnistymässä. Ja me ollaan valittu täällä meidän alueella tämä erityis- ja vaativamman tason palvelut yhdeksi painopistealueeksi, että ollaan otettu se koko kokonaisuus kehittämisen kohteeksi. Eli siinähän on ajatuksena sitten, että jatkossa nämä palvelut muodostaisivat nykyistä toimivamman kokonaisuuden, että se tuki saataisiin sinne lapselle ja nuorelle sijaishuoltoon nykyistä paremmin. Eli tämä integraatio on täällä myös aivan keskeisessä asemassa tässä meidän kehittämisessä. No mitä meillä on sisällä sitten täällä PKS-seudun hankkeessa? Niin se, mikä meillä on ihan keskeisenä, jota halutaan viedä eteenpäin, on tämä monitoimijainen arviointi. Et se tavoite on, että me saataisiin asiakkaalle yksi arviointi, yksi suunnitelma ja vastuutyöntekijä. Tämä on sellainen asia, jossa on paljon tekemistä, mutta jossa on myös paljon tehty. Me käytetään tämän meidän yhteisen tavoitteena olevan yhteisen toimintamallin pohjana sitä työtä, mitä kunnissa on jo paljon tehty. Eli meillä on hyviä toimintamalleja eri kunnissa. Arvioidaan niitä, katsotaan millainen tämä kansallinen tätä koskeva raportti on ja luodaan siltä pohjalta meidän koko PKS-seudun yhteinen toimintamalli. Tämä on erityisen tärkeää täällä näissä meidän lastensuojelun asiakkaissa, että heidän kohdallaan me kyettäisiin koordinoidusti tukea näillä palveluilla asiakkaan kuntoutumista. Eli tätä lähdetään tekemään. Se on iso tavoite ja ehkä varmasti yksi meidän haastavimmista. No sitten tämä integraatio on tässä PKS-hankkeessa sitten se keskeinen elementti. Et integraatiohan on toki monenlaista, että monitoimijainen arviointi, mutta sitten on tämä vertikaalinen integraatio. Eli miten me saadaan sieltä erityispalveluista, jos on erikoissairaanhoito, lastensuojelu, vammaispalvelut, se tarvittava konsultaatio tuotua sinne perustasolle riittävän joustavasti ja sujuvasti. Eli tässä on varmasti paljon tekemistä ja on paljon tehtävissä. Ja tämä on erityisesti ehkä semmoinen osio, jossa erikoissairaanhoidon kehittäminen on keskiössä. Eli erikoissairaanhoitokonsultaatiot on täällä semmoinen keskeinen kehittämiskohde. No sitten kolmantena tässä integraatiokehittämisessä on tämä horisontaalinen integraatio. Horisontaalisella integraatiolla me tarkoitetaan nimenomaan tätä erityispalveluiden välistä
integraatiota siten, mitä esimerkiksi lasten ja nuorisopsykiatria ja lastensuojelu tekee yhteistyötä nykyistä paremmin ja asiakaslähtöisemmin. Me ollaan täältä otettu meidän toimenpiteiksi kaksi oikeastaan semmoista asiakasryhmää, joiden palveluintegraatiossa on paljon tekemistä. Eli toiseksi me ollaan valittu nämä asiakkaat, joilla on sekä kehitysvammahuollon psykiatrian että lastensuojelun tarvetta. Ne voi olla joko avo- tai sijaishuollossa olevia asiakkaita, mutta me koetaan, että tämä asiakasryhmä on semmoinen, jonka kohdalla meidän tulee luoda nykyistä toimivammat palvelukokonaisuudet. Ja osa tietysti näistä asiakasryhmistä on niin vaativia, että ne on varmastikin jo OT-keskuksenkin asiakkaita. Mutta sitten semmoinen asia, jonka äärellä te olette myös tänään tuolla iltapäivällä, on tämä, tai sen tematiikan, niin on tämä sijaishuoltoon sijoitetun lapsen mahdollisuus saada sitä lasten ja nuorisopsykiatrista hoitoa nykyistä sujuvammin ja asiakaslähtöisemmin. Eli lähdetään miettimään, mikä olisi se uudenlainen toimintamalli, ja sitä lähdetään myös pilotoimaan täällä PKS-seudulla. Eli Teinilän lastenkoti on jo pilottia käynnistelty, se on hyvässä yhteistyössä tehty HUSin lasten ja nuorisopsykiatrian kanssa. Ja tarkoitus on sitten edelleen miettiä, että minkä kaltaisia muita toimintamalleja, tai miten se muutoin voisi palvella koko sitä isoa sijaishuollon kenttää. Sinne saatetaan tarvita erilaisia toimintamalleja. Helsingissähän Teinilään nimenomaan keskitetään lapsia ja nuoria, joilla on lasten ja nuorisopsykiatrisen hoidon tarvetta. Mutta tämä on semmoinen ehkä lastensuojelun näkökulmasta yksi tämän PKS-LAPE-hankkeen niin kuin semmoisia konkreettisimpia asioita, joissa toivotaan edistymistä. Ja se, mikä tosiaan pitää sanoa, että me haetaan näitä toimintamalle ensisijaisesti tulevaan soteen, että me mallinnetaan tulevaa sotea varten. Että nämä pilotit on se, missä me voidaan lähteä jo kokeilemaan. Mutta se toive on, että sitten kun se sote 2019 alkaa, niin meillä olisi täällä jo koottuna uusia toimintamalleja ja tapoja, jotka sitten siellä sotessa voidaan ottaa käyttöön. Ja se mitä tosiaan ehkä hän tarpeeksi korostanut, on se, että nyt ei enää haeta toimintamalleja Helsinkiin. Tai eikä haeta toimintamalleja Espooseen, vaan me haetaan toimintamalleja koko PKS-seudulle ja oikeastaan koko Uudellemaalle. Ja tämä on meidän ajattelussakin varmaan semmoinen ihan tosi tärkeä muutoksen paikka. Nyt haetaan yhteisiä toimintamalleja ja tämmöiset yhteiskehittämispäivät, jossa me kaikki eri toimijat ollaan yhdessä, niin on nimenomaan sitä uutta sotea, jota me ollaan rakentamassa. No sitten asian ytimeen. Lastensuojelun kehittäminen on tässä kansallisessa LAPEssa ihan keskeisessä roolissa, ja niin se on myös täällä meidän PKS-LAPEn kehittämisessä. Et lastensuojelu on iso osa lasten ja perheiden palvelujärjestelmää täällä PKS-seudulla ja Uudellamaalla, ja nimenomaan halutaan nyt tässä hankkeessa satsata tähän. Me ollaan täältä myös nostettu sellaisia kärkiä, joita erityisesti halutaan viedä eteenpäin, ja siinä tuossa ykkösenä on tämä se, että kehitettäisiin perhetyö ja kuntoutuksen malli traumaattisista olosuhteiseen maahan tulleille lapsille ja perheille. Tämä on semmoinen asiakasryhmä, joka tällä hetkellä tippuu kokonaan palveluiden ulkopuolelle jo pelkästään sen kielensä takia, ja sitten siihen on yhdistetty nämä erittäin vaikeat psyykkiset ja sosiaaliset ongelmat. Ja tämä on jatkumo tuolla perhekeskus. Toimintamallin puolella pyritään myös kehittämään maahanmuuttajien palvelua, ja me täällä otetaan sitten tämä vähän vaativampi kohderyhmä sitten kehittämistyöhön. No sitten se, mikä etenee lastensuojelussa, ja josta on julkisuudessakin ollut jo hyviä esimerkkejä Mäntsälän kunnasta, on tämä lastensuojelun sosiaalityön monitoimijainen toimintamalli, tämä systeeminen työote. Eli sitä lähdetään pilotoimaan melkein nyt kaikissa näissä PKS-kunnissa, eli Helsinki, Vantaa, Kauniainen, Espoo, Kirkkonummi kokeilee tätä toimintamallia. Tässähän tuodaan lastensuojeluun enemmän, tai halutaan painottaa sitä vuorovaikutuksellista, terapeuttista työotetta. Ja tässä on jo kouluttajia koulutetaan, ja syksyllä alkaa henkilöstön koulutukset. Ja tässä me esimerkiksi Helsingissä tosi seurataan sitä, että miten tämä työmalli oikeasti vaikuttaa. Otetaan tieteelliset tutkimukset siihen rinnalle
ja katsotaan, että miten asiakas ja henkilöstö kokee tämän uuden toimintamallin. No sitten sijaishuollon osalla on oikeastaan koko sijaishuollon repertuaari täällä hankkeessa mukana. Eli lastensuojelun perhehoidossa on ihan keskeinen lähtökohta se, että se on sitten jatkossa ainakin aivan selkeästi maakunnallisesti keskitettävä palvelu. Eli lähdetään siitä, että aletaan miettiä koko perhehoitoa Uudenmaan tasoisena. Me ollaan pyydetty Uudenmaan soteita, meillä on käynnistynyt yhteistyö Uudenmaan LAPE-hankkeen kanssa. Ja tässä rakennetaan sitten uutta toimintamallia. Mutta esimerkiksi Helsingin lastensuojelussa se tarkoittaa, että lapsen vastuusosiaalityö ja perhehoitolain mukainen vastuutyö pitää jatkossa eriyttää. Me lähdetään sitä pilotoimaan, jotta me päästäisiin sitten jatkossa tämmöiseen maakunnallisempaan malliin päin. Ja perhehoidosta on mun käsittääkseni myös tulossa mallinnus, eli sieltä varmasti tulee uusia eväitä tähän kehittämistyöhön. No sitten tämä sijaishuollon ohjaus ja valvonta oli LAPEssa yksi mallinnuksen kohde, joka on tänään teillä työpajoissa ja sitä viedään eteenpäin. Mutta se, mikä tässä PKS-LAPEssa on haluttu nostaa tämän ohjauksen ja valvonnan rinnalle, on asiakasohjaus. Eli asiakasohjaus on kyllä yksi lastensuojelun kriittisimmistä toiminnoista, joka on nimenomaan sen vaikuttavuuden ja myös kustannusten osalta keskeinen. Eli asiakasohjausta kehitetään yhdessä ohjauksen ja valvonnan kanssa tässä PKS-LAPEn toimintamallissa. Ja tämä on tämmöinen, jossa myös yhteistyö Uudenmaan LAPE-hankkeen kanssa on ihan keskeistä. Samoin meillä on nyt sitten tämä lastensuojelun laitoshoidon järjestämisen toimintamalli, eli lähdetään katsomaan, että mitä nyt sitten se Uudenmaan maakunnan laitoshoito olisi jatkossa ja minkälaisia muutoksia se meiltä vaatii, että me päästäisiin kohti toimivimpia malleja. No sitten vielä pohjana oikein haasteellisin osio, eli osaamis- ja tukikeskusten suunnittelu. Tämä on sitä vaativan tason kehittämistä, eli sitäkään tasoa ei niin kuin sosiaalihuollossa ole aiemmin ollut. Eli tarkoitus on kansallisesti keskittää sitten Piiteen osaamis- ja tukikeskukseen nämä vaativimman tason palvelut. Ja sehän tietysti pitää lähteä siitä, että määritellään, että mitä ylipäänsä on ne asiakasryhmät, joiden palvelut keskitetään sinne, ja miten ne sitten saadaan tuotettua. Ja tässähän on äärettömän tärkeänä se integraatio, eli ne sosiaalihuollon asiakasryhmät, jotka on vaativimman tason palveluissa, niin lähes poikkeuksetta vaatii rinnalleen myös terveydenhuollon palveluita. Tässä on myös ajateltu lähteä pilotoinnin kautta eteenpäin, että otetaan nämä esimerkiksi pitkittyneet huolto- ja tapaamisriidat yhdeksi kohteeksi tai traumatisoituneet maahanmuuttajataustaiset lapset. Et lähdetään kokeilemaan jo, että minkälaista se osaamis- ja tukikeskustoiminta olisi. Eli siellähän on ajatuksena, että se tuki tulee sieltä sitten, kun siellä erityistasolla on tämmöinen vaativa asiakasperhe. Ja tätä viedään eteenpäin. Ja tässähän on sitten semmoinen uusi asia myös sosiaalihuollon osalle, että kytketään tämä tutkimus- ja kehittämistoiminta paremmin tähän. Tai tämmöistä ei ole ollutkaan. Eli lääketieteen ja terveydenhuollon puolellahan tutkimus on ollut ihan selkeä osa esimerkiksi näiden yliopistollisten keskussairaaloiden toimintaa. Mutta ajatus meillä olisi jatkossa se, että myös sosiaalihuollossa nämä vaativimmalla tasolla työskentelevien asiakasryhmien palveluissa, niin siinä olisi tämä tutkimus ja kehittäminen mukana koko ajan. Eli tämän kaltaisilla me lähdetään viemään eteenpäin. Tässä tietysti on keskeinen rooli sillä sosiaali- ja terveysministeriöllä, että tässä täytyy näiden OT-asiakasryhmien palveluiden järjestämisvastuuta myös maakunnallisesti keskittää jotenkin. Eli siitä varmaan sitten STM:kin ottaa vastuuta. Jos hankkeesta ylipäänsä kertoo, niin hankehan on tavattoman laaja, niin kuin jokainen voi ymmärtää, jos kyseessä on lasten ja perheiden palvelut sieltä varhaiskasvatuksesta ja koulusta tänne erikoissairaanhoitoon ja lastensuojeluun saakka ja mukana kaikki kunnat. Että tämä kolmos kehittämiskokonaisuus tai erityis- ja vaativan tason kokonaisuus on Helsingin ja HUSin vetämä kokonaisuus. Ja Vantaa vastaa perhekeskuskehittämisestä, Espoo varhaiskasvatus- ja
koulu- ja oppilaitoskehittämisestä. Mutta täällä on mukana sitten koko ajan kaikki toimijat ristikkäin. No missä sitten oikeastaan ihan konkreettisesti mennään tässä kehittämistyössä? No jos nyt sen voi sanoa, niin tämä on oikeastaan se lähtölaukaus tälle kokonaisuudelle. Tämä on ensimmäinen tämmöinen yhteinen kehittämispäivä. Mutta meillä on oikeastaan ollut muista muutama järjestäytymiskokous, ja se mikä tässä nyt yritetään saada kevään aikana valmiiksi on se toimintasuunnitelma, että miten viedään kehittämistä eteenpäin, minkälaisia mahdollisia työryhmiä, työpajoja, yhteiskehittämispäiviä tulee. Ja tarkoitus on saada esimerkiksi erityisesti lastensuojelun osa-alueilla myös siis mahdollisuus mahdollisimman laajaan osallistumiseen ja yhteiskehittämiseen. Ja tässä ollaan parhaillaan rakentamassa yhteistyörakenteita Uudenmaan Lapen kanssa, eli me otetaan mukaan tähän PKS Lapen kehittäjäryhmään Uudenmaan Lapen edustajia, koska me kuitenkin luodaan maakunnallista toimintamallia. No tässä on lyhyesti tai pitkästi, oikeastaan pitkästi nyt ne, ketä on tässä kehittäjätyöryhmässä, joka nyt tätä toimintasuunnitelmaa tässä vaiheessa valmistelee, hyvin laaja osallistujajoukko. Mutta tässä on ehkä semmoisia nimiä, jotka on hyvä sitten ottaa itsellekin muistiin. Eli me ollaan saatu jo palkattua hanketyöntekijöitä tähän kokonaisuuteen. Eli Riitta Vartio, joka päivän tässä nyt avasi ja toimii puheenjohtajana, on sosiaalihuollon osalta tämän erityis- ja vaativan tason hankekokonaisuuden kehittämiskoordinaattori. Ja hänen erityisvastuualueenaan on OT-keskus kehittäminen sosiaalihuollossa. Ja Mario Alatalo pääsee aloittamaan toukokuun alussa, ja hänen vastuualueenaan on erityisesti nämä integraatio- ja avohuoltoon liittyvät asiat. Et Mariohan on ollut mukana myös tässä kansallisessa LAPE-kehittämisessä, eli tuntee nämä asiat hyvin. Pia Krippenpäri pääsee myös aloittamaan toukokuun alussa, ja hän on meillä sijaishuollon asiantuntijana. Eli erityisesti nyt tämän kokonaisuuden, josta tänään puhutaan. Ja Espoossa Leena Vileen kohdistaa puolet työpanoksestaan tähän kehittämiseen. Ja Vantaalla on myös sitten aloittamassa Anne Kantoluoto. Ja se, mikä näistä kaikista työntekijöistä täytyy sanoa, että he eivät tee siis pelkästään oman kunnan kehittämistä, vaan nyt me tehdään koko tätä PKS ja Uudenmaan tasosta kehittämistä. HUSissa, HUShan vastaa tässä erityis- ja vaativalla tasolla terveydenhuollon kehittämisestä, ja siellä on Mariana Karjalainen kehittämiskoordinaattori, ja toisena hanketyöntekijänä on Leena Männistö, ja Laura Yliruka on meillä nyt sitten tutkimuspuolen asiantuntijana tässä hankkeessa. Eli näiden työntekijöiden kautta kannattaa yhteyksiä ottaa, jos tulee jotain kysymyksiä tästä hankkeesta ja sen etenemisestä. Mutta sen vielä nyt haluan tähän loppuun sanoa, että kun tässä on LAPE ja tässä on SOTE, niin näähän liittyy aivan tiiviisti toisiinsa. Eli SOTEssahan nyt sitten ruvetaan rakentamaan sitä uutta maakuntaa, jonka olisi tarkoitus vuoden 2019 alussa käynnistää. Eli täältä tulee varmasti niitä rakenteita, mutta me kyetään täällä LAPEssa sitten tuottaa sisältöjä. Mutta meidän on koko ajan kuljettava tämän SOTEn kanssa niin kuin samaa matkaa. Ja meillä onkin tietysti näitä hankkeen ja näiden työryhmien päällekkäisyyksiä, että täytyy olla koko ajan tietoinen, missä mennään. Mutta tätä myös teidän kannattaa seuraa, että miten tämä SOTE-valmistelu etenee. Että siinä väliaikainen maakunnan hallinto käynnistyneen ensi syksynä täällä Uudellamaalla, ja sitten varmasti vauhti rupeaa olemaan varsin tiimis siinä sen uuden kokonaisuuden rakentamisessa. Mutta kiitoksia teille, ja mä toivotan teille oikein antoisaa kehittämispäivää tämän lastensuojelun sijaishuollon parissa. Kiitos Saila.